Käy. No niin, Johnny Lifeson, niin meillä on Sonin Hannu-Pekka Lähdeaho täällä. Mikä sun rooli nyt on Sonilla? Sä oot Key Account Manager. Joo, kyllä. Eli... Jumalauta. Mä en nimeä muistanut, mutta tän mä muistin. Suomeksi avainasiakaspäällikkö. Okei. Okay. Eli mitä sä teet siellä? No mulla on nimetyt asiakkaat, kenelle mä myön Sonin tavaraa. Okay. Yllätys, niiden joukossa kamera. No right. Kauan sä oot ollut Sonilla? 6,5 vuotta suurin piirtein nyt. Okei. Okay. 2015 tuli A7R2 markkinoille. Mikä on sun mielestä ollut sellainen Sonin kameratuote tai sellainen hetki, missä sulla on tullut sellainen fiilis, että Sony hakkaa kaikki muut merkit? No oikeastaan ehkä eka tuli silloin jo 2012, kun me julkaistiin se RX100, tuuman kennolla oleva pokkari. Ja silloin mä oon hirveästi vielä kameroista tiennyt, mutta silloin huomasi, kuinka niinku innolla se otettiin vastaan markkinoilla. Sitten tietysti tuli ensimmäiset A7, täyskenno, peilitön. Se oli iso juttu, mutta sitten oikeastaan vasta just A7R2 julkaisun myötä ja sitten niin adapterien kanssa muiden valmistajien linssien käyttö, niin oikeastaan silloin sen alkoi itsekin huomaa selkeämmin, että ihmisiä alkoi kiinnostaa tosissaan. Eli Sigman MC11 ja tietysti sitten toi Metabonssi, niin se tuntuiko, että se vauhditti oikeasti sitä siirtymistä muista merkeistä? Joo, kyllä mun mielestä, koska siellä on niin paljon Suomessakin Canon käyttäjiä, että se on tietysti iso investointi, jos sä vaihdat koko järjestelmän, niin kyllä se madaltaa sitä kynnystä, kun pystyy heille sitten jälleen myyjän kautta argumentoimaan, että sä voit pitää niitä sun omia vanhoja linssejä siellä, ettei tarvitse kaikkia objektiiveja esimerkiksi pistää kerran uusiksi. Sony on ollut tosi kiva näin meidän kuluttajien näkökulmasta ja tietysti meidän myyjienkin näkökulmasta siinä, että ne on antanut aika avokätisesti infoa just esimerkiksi Sigmalle tarkennusjärjestelmästä ja tehnyt synergiaa siinä, niin kaatuuko se joskus omaan niskaan vai onko se pitkän tähtäimelläkin niin hyvä juttu? No joo, tietysti nythän se on huomannut, että nyt meillä on taas iso fokus linsseissä, me ollaan tuotu paljon omia natiivilaseja, että sitten toisaalta niin kyllähän me halutaan, että Sonin rungolla kuvaa ja siirtyä sitten pikkuhiljaa niin natiivilaseihin ja silloin sä tietysti saat ne kaikki mahdolliset ominaisuudet käyttöön, mitä se kamera sulle antaa niin kuin nopea sarjakuvassa ja kaikki tarkennuspisteet käyttöön. Et se on mun mielestä vaan sellainen ehkä pakollinen juttu, mitä me tehtiin, jotta me saatiin ensinnäkin niitä Sony-käyttäjiä sinne markkinaan ja nyt yritetään heille sitten opettaa, että nämä Sonin objektiivit on niin kuin viimeisen päälle parasta luokkaa, mitä markkinoilla tällä hetkellä löytyy. Kyllä, ja siis kyllä sen huomaa siinä, että porukka monesti ne ostaa sen rungon ja niillä on just esimerkiksi Canon ja ne haluaa kokeilla sen adapterin hommalla ja se on tosi kätevä, koska sun ei tarvi heti pistää miljoonaa siihen rahaa kiinni. Mutta kyllä voi sanoa, että suurimman osan laseista jengi kuitenkin sitten vaan vaihtaa siihen natiiviin, koska siinä on joku sellainen, vaikka ne on ihan luotettavia niillä adaptereilla periaatteessa, mutta sä haluut, että se on 100% luotettava. Ja toinen iso juttu itse asiassa objektiiveista, eli meillähän kaikki meidän peilittämän täydenkennon lasit on niin kutsutusti näitä high megapixel approved. Kun on kaikki niin tätä päivää ne linssit, niin sä voit käyttää niitä myös näillä kameroilla, missä on paljon pikseleitä. Sun ei tarvitse linssi silloin täyttää ne vaatimukset, mitä se kenno asettaa. Se on myös niin yksi pirun hyvä juttu. Nyt tässä eventissä niin mä huomasin sellaisen, että sinun tämä A9 julkaistiin, niin siinä puhuttiin paljon ammattikuvaille, mutta sitten siinä oli aina se lisänä urheilukuvaus. Ja nyt tässä eventissä oli tosi paljon tuotu hääkuvausta esille, mikä on tosi hyvä juttu, koska mun mielestä A9 on nimenomaan hääkuvaajalle ihan unelmakamera. Niin sen myötä sitten, kun on tuota Pro-hommaa, niin nyt tuli Pro-supportti. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No, jos mulla tippuu kamera lattialle, niin mitä tapahtuu? No käytännössä se tarkoittaa sitä, että sä voit hakea siihen ohjelmaan, sit kun sä täytät vaatimukset, niin sit se on maksuton sulle. Sulla on 24/7 puhelintuki siinä, tietty taattu korjausaika kameroille, jos tarvii jotain huoltoa. Et hyvin pitkälti samoin, mitä nyt ollaan nähty Canonilla ja Nikonilla, että ei olla lähty niinku pyörää keksiä uudestaan, vaan, mutta ollaan tietyllä tapaa huomattu, että se on tosi tärkeä juttu varsinkin niinku ammattilaisille, koska se on niinku teille työkalu. Ei se on niinku televisio voi olla huollossa sen kuukauden ja sä voit vielä kakkostelkkarista katsoa ohjelmia, mutta kameran kanssa on vähän eri asiat. Jos sulla on kuukausi se ykköstyöväline pajalla, niin
milläs teet sitten hommia. Ja sitten A7R3 on nyt ainakin joulukuun loppuun asti niin 5 vuotta takuu, mikä on aika merkittävä. Esimerkiksi keltahihnainen kameramerkki, niin niillä on virallisesti vain vuoden takuu, mutta tietysti EU-sisällä se on pakko olla se 2. Niin se on, kertoo vähän siitä, että Sonylla on aika kova luotto omiin tuotteisiin. No joo, kyllä me tietysti tiedetään omien tuotteidemme huoltoprosentit, ja sehän on ihan fakta, että peilittömän kameran rakentaminen on itse asiassa yksinkertaisempaa kuin peilijärkkäin. Siellä on ensinnäkin vähemmän niitä liikkuvia osia, ja joku oli joskus laskenutkin sen, että aikana A7, niin siinä oli huomattavasti vähemmän niin kuin ruuveja, millä se on kasattu, kuin vaikka nyt sitten punainen tai keltainen merkki. Et toki me tiedetään ne omat huoltoprosenttimme, että ehkä se on yksi syy, että me voidaan tällaista niin kuin lähteä tuomaan. Alkaa näyttää siltä, että kohta lähdetään, niin vielä yksi kysymys. Nyt on tavallaan niin kuin saavutettu kaikki kuvausgenret, paitsi yksi luontokuvaus on vielä sellainen. A9 on, muutenhan se on siihen täydellinen, se seuraa mitä vaan ihan käsittämättömällä tavalla ja on hemmetin nopea. Niin, mutta sitten on se sääsuojaus, mitä just esimerkiksi Populo Joel Forsman tuossa aikaisemmin mietti, että kun hänkin kuvaa Alaskassa ja Mount Everestille kerää kiipeä. Me ei ehkä vielä olla ihan siinä Sonylla, että uskaltaisi lähteä tollaiseen, mutta ollaanko menossa kuitenkin siihen, että saavutettaisiin vielä tämä viimeinenkin genre? No joo, se on, onhan me näitä ammattirunkoja, kun me ollaan lanseerattu, niissä on aina nämä markkinointimielessä ja muutenkin siellä on se tietty lupaus, että ne on niin kuin weather sealed. Että mitä se nyt sitten tarkoittaa? Ei se tarkoita sitä, että sä voit upottaa sen veteen, mutta niin kuin semmoista tiettyä just tätä sadetta ja kosteutta niiden pitää kestää. Ja silloin tietysti just tämä täysturva, minkä mainitsit, niin sehän on loistava hankinta siihen, että sitten jos oikeasti käy jotain, niin sitten sä voit pistää sen huoltoon ja se korjataan. Ja luontokuvaajat on ylipäänsä meille seuraava sellainen iso haaste, että halutaan kyllä myös heille tarjota tuotteita. Ehdottomasti, ja se on sellainen porukka, mikä ne kyllä sitten haluaa niitä pitkiä lasejakin, että suunta on ainakin oikein. Mutta hei, tosi paljon kiitoksia, että pääsin tulemaan tänne ja oli tosi hyvin järjestetty tapahtuma ja hyviä puhujia oli ja hyvät workshopit. Kiitoksia. Kiitos.